Moro. Ketä sä oot? Pysähdy. Mitä sä teet täällä? Vitun nääkäri helarit täällä, vitun nääkäri helarit. Vitun nääkäri. Mitä pelipäivä, mitä mies? Oi vitsi! Ottakaa kiinni. Ei ehdi! Ei juman kekka. Niin se meni nyt. No niin se close. Rauhaukseen, niin se Virkavallan, ei kun sillä niinkö viranomaisena... Ota mun raudat pois, niin mä selitän. Ota mun raudat pois, niin mä selitän. Mä voin todistaa, ota sen raudat pois. Ota vaan raudat pois, kyllä se jääkin. Okei. Kiitos. No niin. Näytä virkamerkki. Oota mä näytän. Laita toi taser pois, hei. Tässä ei oo mitään syytä teisaa. No sä et lähtis mihinkään tästä. Vittu sulla on paska striimi. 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 Vittu pelipoja. Vittu sulla on paska striimi. Vittu sulla on paska striimi. Vittu sulla on paska striimi. Vittua. Mitä? Sä katot sitä. Mitä? Kuka pistää? Ei, Vitsi, tää on vahinko. Päästä pois. Se tippuu ihan alas. Pitää kouluttaa. Ei ainakaan minua. Joo, onks täällä jotain rasvaa ja ketä jätkä tääkin on? Pitää kouluttaa. Tää on neekeri. Milloin se esimiä tulee? Mitä sä sanoit? Tuu tänne sano vittu. Ei juman. Nyt loppuu se tappelu ihan oikeesti. Ei vitsi, yksi on maassa. Nyt lopettakaa. Vitsi. Lopettakaa. Tapahtuu tuolla putkatiloilla tän 3 kuollut. Joo, no näillä oli joku tappelu täällä, nää poliisit kaivi kimppuun. Joo, no niin tulkaas päästään, mut sitten aulasta sisään maatuu. Juu. Punapoitasta ei tarvi. 2 poliisia ja ei kun siis yhden vartijan voi tehdä. Ketä Samppi on tässä kakkoskerroksen vitsi ovella? Varokaa, kun ketä täällä on 4. Hakkaa! Kakkoskerroksessa. Apua! Älkää antako ensihoidon kuolla. Ai pitää. Se Rio. Haloo. Ai vittu, täälläkin on köyttää. Mitä vittua? Pysy! Mistä homo kuoli taas? Älä elvytä näitä vittu, nää on vittu ihan vittu pelle. Ei no, sitä tässä. Hei täs! Nigger. Mitä vittu se Onks sillä niinku... Nigger. Otetaas nyt iisisti. Kaikki on liville. Paikalla tää mamma saa päähän. Noniin, pysähtykää kaikki, muuten tulee sähköä, tiedättekö ihan oikein. Vitsi! Pysy paikalla, selkä minuun vasten nyt. Se valkoinen jätkä on ensihoitaja. Niin. Katsotaan Tuomas, aina ensihoitaja. Kun sillä ei virkavaatteita Jaa, jää. tämmönen Samppi, joo. Ei oo virkavaatteita, ei. Kun kävin tullisaan, kun lakas tää poliisissa, niin saa. Mä oon 0. Avatkaa aulaa. Ketkä vitsi te ootte nyt? Joo, minä olen se ensihoitaja tuolla. Miksi te ootte ilman paitaa? Vartijat, tulkaa tänne. Eikö se ollut Että tulkaa avaamaan, niin vartija pääsee Nyt sisälle. kaikki kuuntelee, tiedätkö toi autotallin portti on auki, siksi tänne tulee vitsi näitä tunkeilijoita. Mitä äijä? Mä sun pari. Ottakaa kiinni sen, kun se ota sikuun tossa. Tulkaa nollaan. Mä lähen. Mä en tiedä mitä kävi. Tää nyt sais oikeestaan aika vittu. Joo, mä otan tässä ulkona poliisi. Älä hakkaa sitä vittu, älä teisaa sitä. Täällä on joku Samppi hakkaa. Älä teisaa sitä. Apua! Joo, avaa niin mä tuon. Älä teisaa sitä vittu. Just tolle, hyvä. Koko kaikki se. Hakatkaa sen. Miksi se ensihoitaja on? Täällä vittu. Mä tapoin. Toista. Onko sä ajanut tänään 204? Ai vittu, mitä helvet? Joo, mitä vittua? Mitä vittuuta eetti se on tehty? Anteeksi, eka päivä ratissa. Mä en oo kyllä oikein ollenkaan ajanut sitä. Mä ennemmin tietää. Anteeksi. Mä ollut kyydissä. Mutta oon mä vähän ajanut, mutta riippuu mihin aikaan.
Anteeksi, eka päivä ratissa. Soppes. Et sä oikeesti joks. Pro on nuori, koska tää nyt lähtee. Unohtakaa poliisma kokonaan, lähtekää parhaan. Pitsi ykköstallis lyödään. Kaikki tänne pitsi autotalliin. Lopettakaa se saatana huutaminen, että lähtekää vittuun radiosta.